Joo, hyvää päivää kaikille. Mä tuun tietoarkistosta, joka on tämmöinen sähköisten aineistojen arkistoja, että meillä ei ole lainkaan analogista aineistoa. Me käsitellään yksinomaan tutkimustarkoituksen alun alkaenkin tuotettuja aineistoja, että ne on tyypillisesti kerätty esimerkiksi sähköisillä kyselylomakkeilla, nykyisin enemmän internetin kautta, tai sitten tallentamalla ryhmävuorovaikutustilanteita, jotka tutkija organisoi tai tutkija haastattelee niitä tutkittavia. Ja näistä syntyvät aineistot on niitä, joita meidän tehtävä on ollut arkistoida 90-luvun lopusta alkaen, jolloin silloinen opetusministeri ja tietoarkiston perusti. Eli tässä oli nyt tämä lyhyestä tietoarkistosta ja sitten mä ihan pikkusen kerron teille aineiston käsittelystä, koska sitä aina ihmetellään, että mikä arkisto se tällainen on, joka niitä autenttisia originaaleja tiedostoja luokkaa, eli säilytä sellaisenaan, niin mä siitä pikkusen lyhyesti juttelen ennen kuin menen tuohon tietosuoja-asetukseen valmistautumiseen, jota mä käsittelen sitten vaan semmoisena listana erilaisia toimenpiteitä, mitä ne on joko jo tehty tai alettu tekemään tai tunnistettu, että meidän täytyisi tehdä, jotta me pystyttäisiin sitten olemaan valmiita siihen tietosuoja-asetuksen soveltamiseen. Eli ensin tästä, että miksi näitä aineistoja meillä muokataan. Tässä on niinku tämmöinen tyypillinen yksi muuttuja vastauksineen, mikä voi aineiston sisältöä. Aineistothan voi ylipäänsä sisältää niinku jostain 200 muuttujasta 3500 terveystieteen aineistot voi olla semmoisia. Ja kun se saadaan, niin tyypillisesti siinä on kauhean niukasti sitä informaatiota. Ja jos se säilytettäisiin se yksi niistä 250 muuttujista tässä muodossa, niin se ei ole kauhean hyödyllistä. Ja niinpä sitten, kun se käsitellään pitemmälle, niin siitä saadaan sitten enemmän lisätietoa ja sitä pystyy käyttämään. Eli siksi ei voi niitä sähköisiä tutkimusaineistoja säilyttää ihan sellaisenaan, kun ne tulee, koska ne ei ole sitten käyttökelpoisia. Niitä täytyy muokata. Ja se, miten ne muokataan, vaikka arkistovaunassa ajatellaan, että me ensisijaisesti anonymisoidaan, niin itse asiassa me lisätään huomattavasti näihin aineistoihin tietoa, jotta niitä pystyisi käyttämään. Ja sitten kun se aineisto on alun alkaen tämmöinen, kun se tulee meille, se originaalitiedosto ja sitten se käsitellään meillä jatkokäyttö- ja pitkäaikaisäätöskelpoiseksi, niin sitten siitä tulee ymmärrettävää niille tutkijoille, ne pystyy käsittelemään niitä muuttujien mukaisia tietoja ja ilmastomatemaattisella ohjelmissa. Tässä on sitten rinnakkain tämmöinen originaali haastattelu. Eli litteraatti vasemmalla on se, minkälaisia on vaikka tullut 70 kappaletta tutkijalta meille tallennettavaksi. Ja on ollut tekstitiedostoja ja on ollut tiedossa, että työuupumuksesta on haastateltu. Ja sitten kun me on pyydetty tutkijalta enemmän lisätietoja ja niitä muistiinpanoja ja näin päin pois, niin on muokattu niistä kustakin haastattelusta sellainen, että siinä alussa on jotain taustatietoja yhdenmukaisessa järjestyksessä ja näitä taustatietoja tarvitaan siihen, että me pystytään tuottamaan niistä aineistosta semmoisia jatkokäyttäjälle sopivia hakemistoja, joita sitten ne, jotka meidän arkistoaineistoja käyttää, niin pystyy sieltä valikoimaan niitä aineistoyksiköitä, mitkä on siinä omassa tutkimuksessa tarpeellisia. Että varsinkin silloin, jos on kymmeniä haastatteluja, tai niin kuin meillä on jotain kirjoitusaineistoja, jossa on satoja kirjoituksia, niin jatkokäyttäjä poimii yleensä niin kuin heitä kiinnostavat jo tietyn kriteerin perusteella, on se sukupuoli, ikäryhmä, ammattiala tai joku muu tekijä. Niin me tuotetaan tällaisista kaikista niistä aineistoista, että se jatkokäyttö olisi mahdollista. Mutta sen lisäksi me anonymisoidaan sitä, en tässä nyt viety kuvaamaan meidän tietoarkiston sivuilta siellä, missä lukee ajankohtaisesti ja tapahtumat, niin löytyy esimerkiksi anonymisointiseminaarin esitykset verkosta. Mutta nyt mä menen tähän niiden päivän asiaan, eli miten me ollaan valmistauduttu
tietosuoja-asetuksessa. Ja tämä, mitä tälläkin paikalla olevista monet harrastanut, niin on tietysti yksi ollut tämä loppaustyö koskien tätä kansallista tietosuojalakia. Ja sen me aloitettiin jo 2016. Me tehtiin sellainen selvitys meidän laillisesta asemassa ja oikeudesta käsitellä henkilötietoja. Ja sitten me neuvoteltiin OKM kanssa. Ja siinä vaiheessa meillä oli niinku sellainen harrastoive, että tulisi joku edes asetus tietoarkiston asemassa, jotta me pystyttäisiin käsittelemään henkilötietoja. Me oltiin jouduttu sellaisen pienen myrskyn silmään tuon valvoviranomaisen taholta. Ja tässä monta kertaa ilmoapulaesityksessä toistu sanat kohtuullisesti ja tarpeen vaatimusten mukaan, niin meidän mielestä se meidän käsittely oli kohtuutonta ja tarpeetonta. Ja sen lopputuloksena sitten oli se, että meillä ei ole laillista oikeutta luovuttaa mitään tunnisteellista aineistoa tietoarkistosta eteenpäin. Me kyllä pystytään ikään kuin säilyttämään, mutta ei luovuttamaan, ja se on kestämätön tilanne. Ja varsinkin niin kuin näiden tilastomatemaattisten aineistojen osalta siinä tilanteessa, että on joku pitkittäistutkimus, jonka kyselyt on meillä. Ja vaikka jatkokäyttäjä ei pystyisi yhtäkään kyselyä yhdistämään niihin tutkittaviin muuta kuin murtautumalla alkuperäisen tutkimusryhmän sinne jonnekin tietoturvahuoneeseen, missä se koodi on aina, niin se silti oli laitonta. Ja erityisen tuskallinen tämä päätös oli laadullisten aineistojen osalta. Käytännössä ei pystynyt niin kuin ajattelemaan ei suostumuksen perusteellakaan kuin säilyttämään vaan niitä aineistoja, joihin pystyttiin soveltaa henkilötietolain toisen pykälän poikkeusperustetta, jolloin sitten lähinnä tämmöiset asiantuntijahaastattelut pystyttiin säilyttämään nimitietoa. Mutta meitä silloin opetus- ja kulttuuriministeriö rautteli ja Jani Moakkula sanoi, että näitä asioita koitetaan yleisesti ratkaista sitten tietosuoja-asetusta, kun kansallisesti ryhdytään soveltaa tätä kansallista lakia valmistelemaan. Ja niin kuin äsken kuultiin, niin aivan oikein. Että näin se nyt pyritään ratkaisemaan, ja siitä minulla on tosi ilossa. Tietoarkisto millaisessa tietosuoja vastaavan 2016, eli minä olen nyt meidän tietosuoja vastaava ollut jo yli vuoden verran, ja tästä ratkaisusta on neuvoteltu Tampereen yliopiston hallinnon kanssa, ja heille sopii erinomaisesti se, että me tietysti tehdään paljon yhteistyötä Tampereen yliopiston tietosuojavastaavan kanssa. Ja mun tehtävä on muun muassa seurata henkilötietojen käsittelylain mukaisuutta ja sitten vaikuttaa siihen, miten siellä organisaatiossa tietosuoja-asioita hoidetaan. Tässä näkyy nyt tämän tietosuoja-organisaation tietoarkistossa, että tietosuojavastaavan tehtävät on ne tavallaan ne samat, mitkä on siellä asetuksessakin tietosuojavastaavalle annettu. Että käytännössä mä oon erillään linjaorganisaatiossa, mulla ei ole ketään alaisia, mutta mä en ole myöskään mukana johtoryhmässä, joka on se niin kuin johtava elin, jotta ei tule mitään tämmöistä intressiristiriitaa. Meillä nyt päättävä elin näissä tietosuoja-asioissa on AMSPAS-tiimi, ja kerrankin täällä on porukka, joka pystyy päättelemään, mistä nämä kirjainlyönteet tulee. Ja siinä sitten tehdään niitä päätöksiä, että mä tietysti yleensä valmistelen niitä esityksiä, koska mä oon se tietosuoja vastaava sen organisaatiossa, mutta näin on tämä tehty. Yksi sitten, mitä me on tehty, niin tehtiin ensimmäinen tietotilinpäätös vuonna 2016, että tietosuoja valtuutettu silloin, kun meillä oli tätä tiivistä kanssakäymistä, niin suosittelen, että meidän pitäisi tehdä se. Ja se oli nyt semmoinen yhdenlainen harjoitus sitten, missä me kartoitettiin meidän nykyiset tämmöiset organisatoriset ja tekniset suojatoimet muun muassa. Ja siinä jo tunnistettiin sitten jotakin kehitystarpeita, että mitä meidän tulee ottaa huomioon. Ja niitä me on nyt sitten tänä vuonna sitten, mitä siihen kirjattiin, niitä tarpeita. Niin jo toteutettukin aika pitkälle. Sitten me oltiin pystynyt semmoinen määräaikainen jäännösriskin arviointiprojekti, eli sellaiset aineistot, jotka nyt joka tapauksessa on tarkoituskin anonyyminä säilyttää, niin varsinkin jos on karttuvia aineistosarjoja, niin tarkistettiin, että miten niin tänä päivänä ne
aineistotoimenpiteet, jotka 10 vuotta sitten on katsottu riittäviksi sille, että se on anonyymiä, niin päteekö ne enää? Että esimerkiksi nuorisorikollisuuskyselyaineistot on sellaisia, jotka on tässä projektissa nyt mukana, että niissä nuoret, joita on tuhansia, jotka vastaa niihin, niin kertoo näkemistään, kokemistaan ja itse tekemistään rikoksista ja rikkomuksista. Ja ehkä ne ratkaisut, mitkä on 10 vuotta sitten tehty tälle sarjalle, niin ei pärjää enää, kun kysyn aina sitä tietoa enemmän ja enemmän saatavilla, että nyt on jouduttu sitten tekemään vähän tarkentavia suunnitelmia näihin aineistoihin. Koulutusta me on jo annettu pitempään, on organisoitu tähän tietosuojaan liittyen ja nyt tässä tänä vuonna on päätetty, että näitä tämmöisiä säännöllisiä koulutuksia vuosittain on 3 kappaletta. Yksi niistä käsittelee nimenomaan teknistä tietoturvaa salasanoihin liittyen esimerkiksi. Ja se kohdennetaan koko henkilöstölle. Tietysti niin tietoturvaan liittyvät asiat perehdytetään myös silloin, kun meille tulee töihin uusi henkilö, mutta että joka tapauksessa tietoturva-asiat kerran vuodessa. Ja ajatus on se, että näihin koulutuksiin pitää oikeasti osallistua vuosittain. Me pystytään sen nyt sillä tavalla hanskaamaan, kun ollaan aika pieni organisaatio, että meillä on 15 vakinaista työntekijää ja saman verran määräaikaisia ja osa-aikaisia työntekijöitä eri projekteissa. Toinen koulutus säännöllinen on näistä tietosuojaperiaatteista ja tietosuojalainsäädännöstä ja sitten erityisesti asiakastietojen käsittelystä ja tähän pitää osallistua koko henkilöstö. Sitten 3. koulutus on anonymisointikoulutus ja siihen osallistuu sitten datan käsittelijät ja heidän esimiehensä ja ne, jotka meillä kääntää dataa ja muokkaa niitä englanninkielisiä avaintomateriaaleja. Sitten kun me yritetään hankkia uusia aineistoja tietoarkistoon, niin me otetaan yhteyttä tutkijoihin, jotka on julkaisseet kiinnostavia tutkimuksia tai artikkeleita ja kuvaavat siinä niitä omia aineistoja, jos me on arvioitu, että toinen voisikin olla sellainen, joka kiinnostaisi muitakin tutkijoita. Niin kun me lähetetään näitä kirjeitä tutkijoille ja tutkimusryhmille ja kun me postitetaan meidän tiedotteet ja tietoarkiston lehteen, niin sitten me ajattelimme, että me asetuksen mukaisesti oikeasti pitäisi siinä vaiheessa, kun se perustuu suostumukseen, eikä se perustu lakisääteiseen tehtäväänkään, niin sitten perustella se, että miksi meillä on ylipäänsä jonkun sähköpostiosoite otettu selville ja toimitetaan tämmöistä tietoa. Ja näin olemme nyt sitten jo, tämä on ollut jo viime kesästä voimassa, että näissä viesteissä ja markkinointimateriaalissa me kerrotaan meidän asiakkaille, että mistä ne meidän henkilötiedot on saatu ja millä perusteella me niitä käsitellään ja sitten heidän oikeuksista. Ja käytännössähän tämmöisessä tapauksessa, kun se perustuu tämmöiseen intressitunnintaan tämän oikeutetun edun perusteella, niin ihmisillä on mahdollisuus kieltää. Me ollaan tähänkin saakka kyllä hyvin noudatettuja näitä tietosuoja-asetusta ja jopa niin pitkälle taivuttu, että kun joku asiakas haluaa meitä joulukalenterin, mutta ei lehteä, niin sekin on kirjoittu sitten sinne erikseen, että näin menetellään. Sitten me ollaan jo aika pitkälle rakennettu semmoista asiakastietokantaa. Ja tämä nyt toteuttaa sitä tietosuoja-asetuksen sisään rakennettua ja oletusarvoista tietosuojaa. Se sisältää se tietokanta, niin nämä meidän aineistojen käsittelysopimuksia koskevat tiedot, eli ne henkilötiedot asiakkaista, mitkä näihin käsittelysopimuksiin liittyvät kerrossa, niin niistä vähän lisää. Sitten arkistointisopimuksia koskevat henkilötiedot ja muut tiedot. Ja sitten muita asiakkaita koskevat tiedot. Näitä muita asiakkaita meillä on nimenomaan tämän meidän tietoarkistolehden ja muiden tämmöisten markkinointimateriaalien kohteena olevat ryhmät, joihin ne on jo aikaisemmin tai vuosikaudet tässä, vuosikymmenet voi jo nyt sanoa, kun ollaan kohta 20 vuotta vanha, niin kerätty meidän asiakastietokantaan.
tietoja, joihin ollaan roolitettu niitä asiakkaita, esimerkiksi eettisen toimikunnan jäsen tai Suomen Akatemian infrastruktuuritoimikunnan jäsen ja niin edelleen. Ja sitten pantu ne henkilötiedot ja niin kuin tiedetään, niin tämmöisten rekistereiden pitäisi olla päivitettyjä ja virheettömiä. Ja mun käsin sitten tehty sitä tarkistustyötä, kun on kertynyt tuhansia ihmisiä sinne, se on ollut tavattoman raskasta. Ja sitten me jossain vaiheessa huomattiin, että itse asiassa on rakennettu niin, että sieltä ei pystykään poistamaan kaikkia tietoja. Ja me sitten ryhdyttiin rakentamaan uutta tämmöistä asiakastietokantaa. Ja sinne on sitten määritelty tietoteknisesti sillä tavalla, että kun sitten tietysti tähän yhteyteen liittyy se, että ne tarkemmat ohjeet kirjattiin ylipäänsä sille, että milloin tallennetaan kenenkään tietoja mihinkään asiakasrekisteriin. Mutta joka tapauksessa siellä on nyt järjestetty se asia sillä tavalla, että jos nyt joku on jonkun toimikunnan tai komitean jäsen tai yliopiston rehtori vaan määrätyn ajan, niin sen pannaan jo alun alkaen siihen tietokantaan merkintä, että milloin se tieto vanhenee. Ja sitten se on rakennettu sillä tavalla, että se sitä mukaan poistaa niitä tietoja. Meidän asiakkaat, jotka on aineiston käyttäjiä, niin ne rekisteröityy meidän Aila-aineistoportaaliin. Ja silloin heillä on siellä itsellään mahdollisuus tarkistaa ja korjata niitä omia tietoja, ja siellä onkin jo tämmöinen automaattinen tietojen poistaminen 2 vuoden jälkeen siitä, kun on viimeisen kerran rekisteröitynyt niihin palveluun. Siellä on joku sun uudempi IT-järjestelmä, niin otettu tämä sisäänrakennettu oletusarvoinen tietosuoja paremmin huomioon, mutta tässä vanhassa tietokannassa se ei ole. Näin ollen me ollaan nyt tämmöistä rakennettamassa. Itse asiassa me oltaisiin rakennettu tämä ilman tietosuoja-asetustakin, mutta se nyt näppärästi sitten täyttää tätä sisäänrakennettua ja oletusvarmusta tietosuojaa niillä vaatimusmäärityksillä, mitä sinne on asetettu. Sitten me on autettu tämmöinen käyttövaltuuksien hallinnointiprosessi, että kun on niinku tietyn tyyppisiä ratkaisuja siellä niiden meidän sähköisten järjestelmien ja verkkolevyjen suhteen, että ketkä pääsee niihin ja ketkä ei, niin vaikka ne on aina niin kuin määritelty jo tähänkin saakka sillä tavalla, että vaan se voi käsitellä esimerkiksi originaaleja datatiedostoja, kenen työtehtäviin se on määritelty. Ja joskus voi joku tulla, joka hetkellisesti niitä joutuu käsittelemään, ja niille on myönnetty ne oikeudet, mutta että se on tapahtunut enemmän silleen käytävällä, että puhutaan IT-päällikölle, että hei, nyt toi Sanna tekisi tuossa 2 kuukautta tuota tehtävää, että voitko päästä sen X-verkkulevykkeelle. Ja sitten sieltä on ystävällisesti IT-päällikkö päästänyt sen sinne, mutta ei ollut mitään järjestelmää, että jos se seurattaa sitä, koska se 2 kuukautta on tullut täyteen ja sitten saattaakin päästä sinne myöhemminkin ja näin päin pois. Tähän me nyt ollaan sitten tekemässä tämmöistä. Tämä on tämmöinen oma pieni projekti ja sitten siitä tulee niin kuin hallitumpaa ja sitäkin me pyritään sitten vielä tietoteknisesti hanskaamaan niin, että se varmistuu se, että jos on määräaikainen käyttöoikeus, niin se myös pysyy sellaisena. Oli hauska, kun meillä oli tilastokeskuksen alkumisoinnista vastaavia ihmisiä käymässä viime viikolla. Kokonainen päivä keskusteltiin anonymisoinnista. Kerrankin löytyi sellainen porukka, jotka jaksaa olla kiinnostuneita meitä niitä asiasta. Niin he sanoivat, että heillä on tämmöinen ihan vastaava nyt käynnissä liittyen tähän tietosuoja-asetukseen. Tämä on nyt tämmöinen, täällä lopussa on nämä raskaimmat asiat. Elikkä sopimukset on täytynyt uusia tai täytyy uusia kokonaan. Meillä on ollut aikaisemmin vain yksi semmoinen arkistointisopimus, joka on tehty käytännössä sitten oikeastaan, että kun me ollaan niin kuin jo tutkittu sitä aineistoa ja niin kuin päätelty, että se on oikeasti muokattavissa ja kuvattavissa pitkäaikaisessa käyttöön, niin sitten sen jälkeen ollaan tehty se arkistointisopimus. Ja nyt niin kuin tietosuoja-asetuksen valossa, niin koko se käsittely, mitä me tehdään sen arkistointikelpoisuuden arvioimiseksi, niin on laitonta, ellei meillä ole olemassa jotain käsittelysopimusta ennen kuin tehdään se
tarkistointisopimus. Ja näin ollen meillä on ollut jo viime kesästä käytössä sellainen yhdenlainen versio käsittelysopimuksesta, joka on pyritty tekemään siis tietosuoja-asetuksen edellyttävällä tavalla. Ja siihen vaaditaan kultakin aineiston luovuttajalta sitten kolme asiaa. Tietorekisterin pitäjässä, joka on se vaikea tutkijoille. Sitten henkilötietojen tyypit. Ja sitten on rekisteröityöryhmät, ja ne tietysti on niin avattu näitä termejä niille tutkijoille tutkimuskielellä henkilötietojen tyypeissä. Niin me ollaan saatu tietysti kertokaa, että minkälaisia henkilötietoja, suoria ja epäsuoria tunnisteita siihen aineistoon liittyy pääpiirteittäin. Ja sitten rekisteröityöryhmä tarkoittaa yleensä kohdejoukkoa, eli sitä tutkimuspopulaatiota, mitä on tutkittu. Näinhän ne tutkijat sitten selviää. Mutta tämä rekisteripitäjä, niin se on hankala asia tutkijoille. Kaikista tutkimuksista ei ole sellakaan kuin kerätty henkilötietoja, niin tehty sitä henkilötietolain edellyttämään rekisteriselostetta. Siellähän olisi pitänyt jo kertaalleen määritellä. Varsinkin jos tehdään laadullista tutkimusta, niin ei tutkijat niin kuin mieltäneetkään, että heitä koskisi tämmöinen rekisteriseloste vaatimus. He ajattelevat niin luonnollisesti, että ei niillä ole mitään rekistereitä. Me vaan haastatellaan ihmisiä tai pyydetään heitä kirjoituksia näin tai pohjaa. Mutta nyt meillä sitten on sitten tämä käsittelysopimus voimassa. Mutta tutkijat eivät kuitenkaan vastustaneet. Me pelättiin kauheasti näissä tietoisessa asiakaspalveluissa. Oltiin niin kuin huolestuneita etukäteen, ettei sun kuormitetaan tutkijoita tämmöisillä kysymyksillä käsittelysopimuksen tekemiseksi. Mutta ihan kiitisti ne ryhtyneet selvittää ja antaa näitä tietoja, mitä siinä sopimukseen vaaditaan. Sinänsä se sopimus on meillä niin kuin semmoisena yhdenmukaisena staattisena tiedostona, ja jos menee meidän sivuille ja siellä haussa käsittelysopimuksen kirjoittaa, niin se löytyykin se nykyinen käsittelysopimus, että me vaan niin kuin erikseen kirjataan sitten ne kolme asiaa, mitkä mä tässä mainitsin, kun kysytään tietokantaa. Meillä on sitten olemassa se sopimus. Ei edellytä allekirjoituksia, vaan että me todetaan, että me lähetetään tämä sopimuslinkki niin, ja pyydetään ne lisätietoja, niin se viestissä kerrotaan, että toimittamalla sen aineiston meille niin kuin sitoudutaan käsittelysopimuksen ehtoon. Mutta sitten tämä suurempi ponnistus on se, että me joudutaan tekemään, kun meillä on tähän saakka ollut vain yksi arkistointisopimus, niin mahdollisesti 4 erilaista arkistointisopimusta, eli ensimmäinen aineistolle, jotka on anonyymiä tänne meillä anonymisoidaan. Ja sitten toinen arkistointisopimus tälle näille artikla 85 mukaisille aineistoille. Ja mä en tiedä tietysti, miten sitä sananvapauspykälää, niin kuin mikä tietosuojalakiinkin tulee, niin tullaan tulkitsemaan, mutta mä oon itse ajatellut, että siihen sisältyisi niin kuin luontevimmin sellaiset humanististen ja yhteiskuntatieteellisten alojen aineistot, jotka jossain tapauksissa itse asiassa saisivat myös tekijänoikeuslain mukaista teossuojaa. Ja näitä voisi olla tämmöiset laajat asiantuntijahaastattelut ja kirjoitusaineistot. Ja mun mielestä niin kun ajatuksellisesti ne niin kun, ja ehkä myös jotkut niin kun tämmöiset muistitietohaastattelut, joissa niin kun jotain menneisyyden asioita muistellaan ja kulttuuria halutaan välittää tuleville polville. Mun mielestä se tangeraa vähän sen sananvapauden kanssa. Näin haluaisin tätä tulkita ja tähän suuntaan olemme me ainakin menossa, ja tosiaan tehdään sitä varten sitten oma sopimus, arkistointisopimus. Sitten kolmas arkistointisopimus. Me ollaan tekemässä tunnisteellisille aineistolle, joiden pohjana on tämä niin sanottu tietosuoja-asetuksen laaja suostumus, josta siinä asetuksessa puhutaan siinä resitaalissa 33. Nythän me ei tiedetä, että vielä, että miten se Euroopan tietosuojatyöryhmä VT 29 avaa sitten tätä
resitaalia. Sillä työryhmällä on eilen kokous ja näin olen olettanut, että siellä on käsitelty sitä luonnosta. Ja toivotaan, että tämä suostumus on, niin kuin Inni Maakkulakin puhuu, että sillä voi olla niin aika iso merkitys, jos se on se käsittelyn peruste yksinomaan silloin, kun se aineisto on tutkimustarkoituksiin tuotettu. Niin sillä tulee olla merkitystä sitten, miten se tulkitaan se, että voi antaa suostumuksen henkilötietojen käsittelylle se rekisteröity, jos, tai voi antaa suostumuksen tietyille tutkimuksen aloille, jos me aloitetaan tutkimuksen eettisiä periaatteita. Nyt tässä kuukausi sitten meillä oli seminaari, käsitteli tietosuoja-asetusta ja suostumusta tieteelliseen tutkimukseen, ja siellä biopankkipuolelta juristi sanoi, että se resitaali 33 on tullut biopankkitutkijoiden loppaamana siihen tietosuoja-asetukseen aikoinaan. Ja sitten mä ajattelin huolestumaan, että jos on tullut biopankkitutkijoiden loppaamana, niin onko käymässä niin, että tämä VP2 sisältää, että tämmöinen laaja suostumus ja sen jälkeen niin käyttö edellyttää aina eettistä ennakkoarviointia. Ja sitten kyllä niin humanistisella alueella ja yhteiskuntatieteessä se jää tyhjäksi. Tai jollakin tietoarkiston kautta toimijalle, niin se on hankala. Mutta tämä VP2 laittaa aina ne ohjeluonnoksensa, eli draftit ensin kommentoitavaksi. Ja ne sen verran aina muuttuu, kun se lopullinen tulee, että mitä ilmeisimmin niillä lausunnoilla, mitä ne saamista luonnoksista on jotain vaikutusta, niin kehottaisin kaikkea, että asia kiinnostaa ja haluaisi siihen vaikuttaa, niin perehtyy sitten siihen VP2 lausuntoluonnoksen ainakin me tietoarkistossa ja mahdollisesti yhdessä näiden eurooppalaisten tietoarkistojen kanssa aikaan siitä jotain lausua. Sitten meillä on niin kuin ajatus, että 4 arkistointisopimus tehtäisiin sitten henkilötietoja sisältävälle aineistolle, datalle, joka niin kuin, jos se käsittelyperuste tulee tästä kansallisesta tietosuojalaista ja nyt niin kuin voisi tehty tämän Akula-esityksen perusteella on tullut jo poistaa tuosta, että näin me tullaan tekemään. Sitten tämmöinen, mikä velvoittaa joka tapauksessa tietosuoja-asetuksessa, niin on nämä selosteet käsittelytoimista. Me ollaan tunnistettu, että nämä pitäisi tehdä. Meillä on aloitettu tätä työtä. Me on pikkusen ajateltu, että me tehtäisiin sitä sillä tavalla, että me tehtäisiin semmoisia yhdenmukaisia selosteita eri aineistotyypeille, johon lisättäisiin vain jotkut muutamat vaihtuvat tiedot. Ja yksi mahdollisuus sitä katsoa, että mitä ne selosteet on, niin on just näette edellä olleiden arkistointisopimusten mukaan, koska siinä ne laillisuusperusteet ja tavallaan myös se käsittelyn tarve vaikuttaa siihen. Sitten tämä hankala nahki on tämä tietoturvaloukkausten ilmoitusmenettely. Ja miksi se on hankala, niin siksi, että se tietoturvaloukkaus on määritelty niin väljästi siellä. Se ei ole sellainen, että joku, josta seuraa haittoja, vahinkoa ja riskejä niille rekisteröidylle, vaan se voi olla niin kuin tietojen katoamista tai sitä, että siinä organisaatiossa niihin tietoihin pääsee käsittely henkilöt, jotka ei ole oikeutettuja ja niin edelleen. Ja meillä ei ole koskaan ollut mitään sellaista tapausta, että olisi tapahtunut tämmöinen tietoturvaloukkaus. Mutta tähän ei voi niin kuin tuudittautua, että me joka tapauksessa kehitetään jotkut menettelyt tähän. Ja meidän pitää kehittää toimintakäytännöt 2 tapaukselle, eli tietoturvaloukkaus koskien meidän omia asiakasrekistereitä, jolloin me ollaan rekisterinpitäjän roolissa. Ja sitten toisaalta tietoturvaloukkaus koskien niitä aineistoja, joita meillä on tallennettu. Mutta miten me tätä tehdään? Tässähän on tämä, jos tiedätte nämä 72 tunnin määräajat ja muut. Ei meillä kyllä kukaan itse puolelta tule olemaan viikonloppuisen töissä, se on aivan päivänselvää. Sitten meidän täytyy vain jotakin muuta niin kuin kehittää sille semmoista pommivarmaa systeemiä, että suljetaan vaikka aina osa toiminnasta viikonloppuajaksi tai jotain, että se tulee niin kuin mahdottomaksi. En tiedä. En
ymmärrä tietä ja kliinistä hirveästi. Sitten toinen, mitä me ei ole aloitettu, niin on tämä tietosuojavaikutusten arviointi, eli TPI. Siinä on olemassa, mä tiedän, monenlaisia ohjeita, mutta ei mulla itse tietoarkistossa niitä katettu tarkemmin, mutta jollakin tavallahan me se tehdään. Voi olla, että meidän niin kuin eurooppalaisten tietoarkistojen tämä konsortiosessa edellyttää jonkinlaisena tätä. Et se, mikä siinä on tässä tietosuoja-asetuksen DPIA:ssa, eli tässä tietosuojavaikutusten arvioinnissa, niin mukavaa on se, että se metodologia on varsin vapaa. Elikkä sitten siinä, että miten näitä asioita tarkastelee, niin sitä voi niin sitä oman alan näkökulmasta etsiä niitä ratkaisuja, että miten se sitten lopulta toteutetaan. Varmaan on monta muutakin asiaa, mitä me ei ole vielä hoksattu. Mutta tämän verran me ollaan nyt tehty ja tämmöisiä aikomuksia on niin kuin tässä lopussa. Kiitoksia. Ennen kahvitaukoa vielä nyt esityksessä on taas kansallista asioista kertoa, miten Tiana on valmistautunut tähän tietosuojaan soveltamiseen.